Tää on liikenneruuhka Ei voi Saas mitään. nähdä kauanko tässä saa vielä ootella. Joo. Tää on kyllä. Kyllä. Tietävät, kellä on tässä etuajo-oikeus Peijakas. Joo. Ei ne meinaakaan siirtyä sivuun. Just kun sä, Sakari, pääsit sanomasta, että täällä voi ajaa 50, että No joo. tää on niin hyvä tie. Veikkavat, tästä saisi kyllä rosvopaistin mukaan, jos painaisi vähän kaasua. Joo. Jätä vähän etäisyyttä. Jätä vähän etäisyyttä. Katsotaan, miten venäläisten hermo Niin. kestää sitä. Että... Hyvin on toistaiseksi kestänyt. Joo. Siitä ne... Mihinhän ne nyt on menossa? Meinaanko ne niinku kaupunkiin asti jolkotella vai? Tässä on 10 kilometriä vielä, tää voi Niin kestää jo. aika kauan. Tämä on muuten maisemaakin samalla kuin kyllä. Joo. Tästä Tää on karua me ei olla maisemaa. menossa. Tosi hieno toi torvi. Niin, torvi. Emme ole Torvivuori. kovin äkkiä selvästi menossa minnekään. Kyllä nyt sun dinneri myöhästyy, Sakari. Pahasti. Tuossa sitä Menee olisi- proteiinipatukaksi. Tuossa olisi tinneriä kyllä, jos Samperi eläimet No nyt, suostuu väistämään. menkääs tonne sivuun. Joo, no osa jäi. Ei. Ei, ne tulee takaisin. Selvästi tää johtolammas tai vuohi ei halua, että... Eikö nyt on chanssi? Ehkä. Joo, pysy tiiviisti tehdään imussa. Oikein kunnon dash. Hyvä.